Elikkäs joo, tässä olisi nyt tarkoitus esitellä tätä meidän Endangered Templars peliprotoa, mihin ollaan päästy tässä nyt tämän TIP-projektin aikana. Eli täältä ei nyt tapahdu mitään, tuolta pääsee pois, mutta mennään tänne New Gameen. Elikkäs täältä tulee täältä kulmasta näitä templareita. Ja niitä voi tosiaankin valita näin. Ja täällä on sitten nämä napit, että mitä näillä voi tehdä. Tuosta pääsee sen kaivamaan. Katsotaan. Elikkäs tää tukee jo joka tapauksessa vaikka monen kaivuuta. Ne pysähtyy kaikki. Asia mitä ei ole vielä saatu suoritettua on deselektaaminen. Elikkäs ei pysty valita pois näitä ollenkaan. Se tuotti vähän hankaluuksia. Mutta kyllä. Eli sivullekin voi kaivaa, mutta mun pitää todennäköisesti boottaa tää peli, koska jos tosissaan sama bugi löytyy vielä, että jos ei Rei osu jokaisella targeted templarilla tuohon sivulla olevaan seinään, niin se ei lähde kaivaa ollenkaan. Ja tosissaan WASDilla voi liikuttaa kameraa. Eli tosissaan testikenttä on jonkun näköinen ja tätä gorea ollaan saatu. Että tossa aina tulee tämmönen mukava räjähys. Paineella lähtee templaritkin vähän lentoon siinä, että esitellään vielä vähän tarkemmin sitä. Niin mennään tonne, missä on vähän mähinää. Täältä tullaan sitten. Ja tää audio clip play at one shot ei oikein taho toimii, mutta vedettiin tää nyt sitten ihan kunnolla läskiksi, että puhuttiin sitä goresta, niin kärsivä huuto tulee ja en tiedä kuuluuko se sinne asti, mutta jos kokeilee ite, niin selviää siinä. Tosissaan tää boss monsteri on, jos mä pystyn päästä sinne asti näillä mun jäljellä olevilla. Katsotaanhan. Täällä tulee nyt aikamoiset mätöt kyllä. Noin, siellä kuoli. Katsotaan, tuolta voi jo lähteä jo kaivaa alaspäin. Katsotaan, riittääkö templarit. Vai eikö riitä? Eli tosissaan kamera ei ole vielä ihan hiottu, eli voi mennä tonne aika pitkälle. Ollaan yritetty, Miikka on muun muassa miettinyt, että miten saataisiin se paremmaksi, mutta ei olla vielä onnistuttu. Ja tässä nyt sitten mennään lopputaisteluun. Täällä ei verta roisku tällä hetkellä, mutta täällä on vaan kokeilla, että selviikö nää. Että mulla on nyt näin vähän templareita, että välttämättä ei kyllä tästä taistelusta pääse nyt läpi, mutta ne kuolee joka tapauksessa tonne. Mutta ne tekee vahinkoa silleen, jos tarpeeksi moni pääsee, niin se saattaa kuolla. Mutta toisaalta toi taktikointipuoli vähän kusee tässä vielä, että ja just sattu sopivasti ole tarpeeksi templareita, että saatiin sekin näytettyä. Eli joo, tässä tää nyt ois ja tässä saattaa vielä tulla pikkumuutoksia ennen online-feeriä, mutta pikku pinta hiomista vielä, että mutta tosissaan tässä tää ois.